No niin. Aamua. Oikein hyvää aamua. Mitäs tänne kuuluu? No, karmaisevaa kuuluu. Tai no, aika sellaista, että tuli. Mä näytän, tuli tällä, tää tuli nyt hommattuun. Tää Tellus. Elokuva. Ei siitä sen epä, mutta sellaista karmaisevaa kuuluu, että kävi paha juttu täällä. Täällä kävi paha juttu mulla. No ei täällä valoja nyt tarvita. Mä en oo verhojakaan avannu, enkä avaan vielä. Kävi semmonen paha juttu. Tässä. Mulla on nää kuulokkeet. Nämä kuulokkeet, niin väänsin ton tosta paskaksi. Väänsin liikaa, niin toi murtu toi sydeemi tosta murtu paskaks toi tuolta. Meni paskaks kuulokkeet. Murtu paskaksi. Meni hyvät kuulokkeet, niissä on äänen. Näissä on toi tämä. Äänet ihan hyvät, mutta kun mikrofoni ei toimi, niin se ei toimi. Meni paskaksi. Vähän latteet tunnelmat on, kun ei ole mitään kuulokkeita nyt sitten, millä voisi kuunnella näitä videoita kattellessa ja tällaista, niin meni kuulokkeet paskaksi. Sitten mä oon tässä Expertin sivuja kattellut ja miettinyt, että hommais Creative Plus Dragon tällaiset kuulokkeet. Tämmösiä mä oon nyt hätä kuulokkeiksi ajatellut. Nimi on tossa. Creative Blastra. Tommoset kuulokkeet ja hintakaan ei oo ku nyt ton hintaiset. Netissä on ton hintaiset, mutta mitä on liikkeessä. Niin tällaiset kuulokkeet on nyt ajatellut käydä hätään hankkimassa. Jos näillä nyt saatais kunnon peliäänet ja sitten saatais kunnon mikrofoni toimimaan mikki tohon, että jos se toimis, niin vois skypitella sitten kunnon mikillä, että ei olisi mikki paskana. Ja sais hyvät soundit, niin vois sitten tätä tellustakin kattella. Joo. Näin. Ei tässä sen kummempaa. Joo. Näihin kuviin. Tunnelmiin täältä tähän. Niin, ja laitetaan tähän loppuun terveisiä, että se oli semmonen, lähtee tästä, eli terveiset niin kuin aavikkotuulen lentämät tunisialaiset terveiset Kinnulan suuntaan. Vänrikki Rompelle toivottaa marsalkka Jöörin sitten Pisoskaarinista. Tällaiset terveiset tähän loppuun. Ei muuta kuin metsi lähtee ulkoileen kohta ja tämmöstä, ja laitetaan tääkin sitten eteenpäin. Ei muuta kuin oikein hyvää kesäistä heinäkuun perjantaita kaikille. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.